No terve. Taas sitä aloitellaan. Ei tiedä edes monensko kerta tää enää on. Ja nähtävästi salama iskee jälleen kerran ihan tohon viereen. Onneksi täällä ei näy noita... No siellä näkyy jonkun jalat kyllä, mutta... Onneksi ei noin kanaset tullut tervehtimään mua heti tässä alkuunsa. Ja nyt meillä onkin sitten jo ensimmäinen työkalu valmiina. Tai itse asiassa otetaanpa toi tuolta, niin saadaan ensin tota noin toi pikaksi, jos saatais sitä kultaa vaikka jostain. Joo, eihän meillä olekaan tarpeeksi vielä tuommoisia. No kerätäänpä tuosta vielä yksi semmonen. Näin, nyt meillä on tarpeeksi työkaluja tuommoiseen. Ja sitten karkuun, äkkiä karkuun. Älähän ruppee nyt siinä riehumaan. Come on, hei. Ei ole niinku kivaa. Ei ole yhtään kivaa, että tolla tavalla niinku tervehditään kaveria, joka tulee tänne näin teidän kanssa leikkimään sitten niinku loppuelämäkseen on jäänyt tänne kiinni. Oi helmee, siinä on herkkua. Apuvaku on kauheita tyyppejä, siis ihan hirveitä sällejä on kyllä nää, kun tällä tavalla tulevat ahdistelemaan. Menkääs nyt, hei siinä on flinttiä, jos otappa se siitä. Kiitos, ja siinä on lisää flinttiä. Tää on oikein mahtavaa, joo, ai. Otan se flint. No älä ota. No menkää nyt pois. No niin hyvä. No niin, nyt meillä on varmaan aseistusta tohon. No eipä meillä on niin. Tarvitaan jotain muuta roinaa. Monster meat. Monster meat ei ole sitten koskaan hyvää, mutta possu kuningas haluaa sitä. Vaihtaa kaikkea kivaa kamaa siihen. Kuten esimerkiksi kultaa. Vai onkaan se ainoastaan, että se vaihtaa kultaa? No anyway, jotain kivaa kamaa kuitenkin se vaihtaa siihen. No menehän nyt sinä siitä, kun... Hyvänen aika teidän kanssa. Siis te olette kyllä niin ärsyttäviä tapauksia. Todi, nyt meillä on toi toinenkin, niin voidaan sitten ottaa tosta vähän notskitarpeita. Odottakaas kaverit, kun mä teen kunnon peisin itselleni, niin sitten olette kyllä niin pulassa, niin... Tuun ja pistän teille turpaan kaikille. Uskaltakohan tässä alkaa chopittelemaan näitä. Tein noin kaverit tuu ikävästi päälle. Chop, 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 chop! Kyllä on huono kirves meikäläisellä. Ja muistakaa sällit. Aina kun tota noin otatte yhden alas, niin kaksi ainakin tilalle sitten pistetään, niin. Siihen yksi ja sitten tohon toinen noin. Tää on sitä kierrättämistä, luonnon kierrättämistä. Mukavasti palo sitten kaikki loppujen lopuksi kuitenkin. Hei, siellä on jotain herkkua. Aivan mahtavaa. Ota nyt se. No et voinut ottaa sitä niin. Oli liian vaikeeta ottaa niin. Ja nyt ollaan sitten ihan kusessa. Ihan ollaan pississä jälleen kerran näiden kaikkien tyyppien kanssa. Voi hyvänen aika sentään. Menkää nyt hei kotiin. Ei ole mitään nähtävää täällä. Siis todella törkeitä toimintaa tommonen, että... Kaikki tulee niinku jengillä yhden vaivaisen sällin perään. Siis mä oon ihan puolustuskyvytön teitä vastaan. No niin, kiitos. Kiitos kun ymmärrätte minun huoleni. Ornaat. Kiitos. Ei tota edes kiinnostanut, tota kaveri meni vaan ohitte. Ai sitä vielä. No vitsi. No niin, hyvää. Mä voin tästä kerätä tuommoisen ja... Otahan ne siitä hyvää. Hehehehe. Nappasitpas ohi. Ota se! Ota! Perhonen. Se lentää ja liottaa. Äkkiä karkuu se liihottaa. Hei, nam. Täällähän on tommosia. Noilla voi hiilaa itteensä. No, voi nyt hyvänen aika sentään. Mene pois. Voi. No yritä tässä nyt kerätä noita hiilausaineita, kun kaikki tulee päälle. Siis voi ei. Mitä mieltä te olette tästä mun pelisessiostani? Ja näistä vaikeusasteista, mitkä mä oon laittanut tähän näin. Onko näissä mitään järkeä? Onko niinku yhtään järkeä koko mun pelisessionsa? Kun niinku juoksen täällä vaan karkuun niinku näitä pahiksia. Niinku koko ajan. En mä oo paljon muuta kerennykkää tässä kuin juoksemaan karkuun. Ja tosiaan, jos teillä on jotain asiaa... Jos on jotain asiaa tai haluatte, että mä puhun jostain tietystä aiheesta tai jos tota noin, teillä on jotain kysyttävää mun elämästäni, niin muistakaa heittää vaan kommenttia. Heitätte kommenttia videoiden alle, niin vastailen kaikkiin. Ja puhun sitten aiheesta seuraavissa videoissa. Eli rohkeasti vaan niitä aiheita tulemaan, jos joku mieltä painaa.
Mä vähän luulen, että tää pelisessio kuulkaa menee siihen, että ei löydy taaskaan sitä kultaa ja ollaan ihan pississä! Ai!